Pinnanalla podcastin vieraaksi on saapunut mies, jolla on takana 15 vuoden menestyksekäs ura yhden maamme tunnetuimman bändin keulahahmona. Nyt uusi albumi Ultraviolet on nähnyt päivänvalon, joten eiköhän sukelleta Pinnanalle Poets of the Fall-yhteyden solistin Marko Saareston kanssa. Tervetuloa. Kiitos, hauska olla täällä. Kiva, kun pääsit tulemaan. Juu, ehdottomasti. Hei, jännittävä viikko, uusi levy. Joo. Ulkona. Mimmonen fiilis nyt, kun se vihdoin näkee päivänvalon? No nyt tietysti semmoinen, että ei tiedä, että mihin katsoa ja koskea sillä tavalla, että aina odottaa niin kuin siinä, kun levy lähtee loppupeleissä käsistä, kun se on valmis ja sitten siihen pisteeseen, missä se ilmestyy, niin siinä hirveän paljon käy sitten läpi tietysti sitä, että mitenköhän se tulee sitten niin kuin vastaanotetuksi ja muuta. Toki me ollaan tässä väliaikana niin kuin saatu jo feedbackia sit meidän sinkuista, mitä on aikaisemmin tullut, ja siinä mielessä niin kuin ihan positiivisella mielellä on onneksi saanut tätä levyjulkaisuakin tässä sitten odotella. No jos mennään aika lailla ajassa melko paljon taaksepäin, niin puhutaan pikkasen siitä, että millaista sun elämä on ollut ennen mitään musajuttuja. Okay. Ennen kuin on tullut mitään tätä kaikkea. Miten sä itse kuvailisit, että millainen sun lapsuus esimerkiksi oli? Jos ajatellaan, että ihan ennen kuin mitään musajuttuja tuli, niin mennään kyllä sellaisiin aikoihin, että sieltä mulla ei enää ole sit muistikuvia, koska mä oon 3-vuotiaana esiintynyt ensimmäisen kerran. Et mulla on aika pitkä tämmönen niin kuin taiteilijaura tässä takana siinä mielessä, että mä oon aloittanut jo sieltä, mutta no niin kuin muuten, niin sehän oli hyvin kyllä sit sellaista niin kuin musiikin täytteistä se lapsuuskin silloin, että niin kuin, ehkä mun kuitenkin päällimmäisenä musattomia muistoja lapsuudesta on niin kuin tavallaan ne semmoset niin kuin mummolassa vietetyt kesät, jolloin voikukkien hahtuvat lentelee ilmassa ja oli niin kuuma, että meinas koko ajan läkähtyä. Ja kaikki ne semmoset niin kuin leikit, mitä siellä oli, että aika semmoista villiä ja vapaata ja hyvin niin kuin siinä kohtaa niin kuin silleen hyvin pidettiin huolta silloin, kun oli pieni. Et niistä jäi aika hyviä muistoja, joista on sitten myöhemmin jopa kirjoittanut tekstejäkin sitten niin kuin lauluihin. Mutta tosiaan niin kuin musiikki tuli niin varhaisessa vaiheessa mukaan mun elämään, että kyllä se on aina ollut siinä mukaan. Eli tavallaan sulla ei ole ollut elämää ennen musiikkia? No ei tavallaan joo. Että mä olin varmaan just oppinut niin kuin 2-vuotiaana puhumaan ja sitten, tai milloin ihmiset nyt oppii, eikö se joskus siinä kohtaa ole 2-vuotiaana, kun ne alkaa juttelemaan ja sitten 3-vuotiaana, niin muistan vielä sen tarinan siis silloin, että mä olin sukukokouksessa ja sitten siinä kävi sillä tavalla, että mä olin ilmeisesti katsonut jotain lauantaitansseja tai jotain muita vastaavia silleen ja sitten siellä oli hirveästi jengiä siellä sukukokouksessa, meillä oli iso suku ja sitten siellä lattialla oli joku tämmöinen lelukolvi, jonka mun mielestä näytti ihan hirveästi mikrofonilta ja sitten mä otin sen sieltä ja mä menin sinne, missä kaikki jengi oli sit kahvilla ja tällä mä menin sinne ja sit niinku yhtäkkiä kaiken sen puheensorinan ja kahvikuppien kilinän seasta niin alkaa kuulua semmoinen 3-vuotiaan ääni, kun se laulaa jotain täysin omasta päästä vedettyä siellä niinku suureen ääneen ja siitä se tavallaan niinku lähti silleen, että mä vaan halusin niinku jotenkin niinku tuoda musiikin kautta itseäni ilmeisesti esille sitten siellä tai jotain niinku ilmaista fiiliksiä, niin se, siitä se lähti. Oletko ollut aina tosi esiintyjä luonne? Ehkä jossain määrin niin kun se on ollut osa mua. Mä oon, niin kun, tuli just tässä aikaisemminkin puhuttua tästä aiheesta, niin mä oon kuitenkin niin kun, ehkä pohjimmiltani enemmän introvertti luonne, mikä ei sit taas ehkä, mikä on aika ristiriidasta mun ammatin kanssa. Mutta ehkä kuitenkin sillä lailla semmoinen rajatapaus, että mä sit pystyn tähän ekstraversioonkin tavallaan aika tehokkaasti. Mutta mä oon ehkä kuitenkin halunnut jollain tavalla aina erilaisia niin kuin asioita, niin kuin tarinoita ja muita tuoda niin kuin, ja kertoa. Että on se sitten se media, se, että mä oon esiintynyt tai että mä oon kirjoittanut niistä tai piirtänyt, maalannut niistä. Niin se on ehkä ollut se, niin kuin, missä mä oon liikkunut erilaisten niin kuin ilmaisumuotojen niin kuin ympärillä. Pakko kysyä tuosta, koska mainitsit, koska itse olen tai tiedostan olevani aika introvertti ja välillä huomaa omasta duunistaan sen, että se saattaa itse asiassa joskus olla yllättävän vaikeaa päästä siitä eroon. Niin millaisia keinoja sä käytät, jotta sä pääset siihen tietynlaiseen fiilikseen, kun sä tiedät, että sun pitää nyt olla tosi sosiaalinen, sun pitää olla tosi ulospäin suuntautunut, esiintyä ja
ja kuitenkin pystyy nauttimaan siitä kaikesta ilman, että tulee semmoista tietynlaista, mitä se on semmoista, että tuntuu, että kaikkea tapahtuu liikaa, sit iskee semmoinen tietynlainen uupumus. Mm. No yksi aika tärkeä on tietysti se, että tiedostaa sen, että minkälainen itse on. Ja sitten se, että esimerkiksi mä tunnen omassa tapauksessa sen, että kyllä mä niin kuin, kun asia tai niin kuin asiayhteys, mistä vaikka puhutaan tai henkilötyöiden kanssa on semmoisia, että siinä niin kuin on mukava olla, siinä viihtyy tai se asia on kiinnostava. Niin kuin esimerkiksi vaikka sit esiintyminen lavalla musiikin kanssa sen yleisön ääressä, vaikka sitä yleisöä saattaa olla 10 000, että se on niin kuin, se ei ole ihan tämmöinen introvertin kahden kesken keskustelu, mutta sä voit ajatella se, että sä oot ystävien kanssa, sä oot ystävien seurassa, ne on tullut sinne kuuntelemaan ja katsoa sua. Jopa ne tyypit, jotka on tullut niiden ystävien kanssa ekaa kertaa keikalle sinne, nekin on silleen, että hei moi, tervetuloa tänne mun olohuoneeseen. Eli se tavallaan se näkökulma, minkä sä itse rakennat siihen itse tilanteeseen, niin vaikuttaa ja voi vaikuttaa hyvin voimakkaasti siihen, että siinä ei koe tämmöistä niin kuin liiallisuutta siinä tilanteessa, että se ei ole liikaa sulle. Sitten tähän on paljon muitakin keinoja, joita mä just voin kertoa, että voin käyttää, mutta yksi hyvä on myöskin se, että sitten ymmärtää sen tavallaan, kun tuntee itsensä, että missä kohtaa mulla menee se, että tosta mä voin aloittaa, mutta tohon mun on sitten lopetettava. Että sitten mulla on sen jälkeen se aika, jolloin mä voin palautua siitä. Niin silloin se on paljon helpompaa tavallaan tehdä se niin kuin ekstroversio-osa siitä sun päivästä, kun sä myöskin saat sen sun introversio-osan siihen. Meissä kaikissa on osittain se introvertti ja se ekstrovertti, mutta ne on vaan vähän niin kuin eri suhteissa. Kysyn sen verran vielä tästä, että onko esimerkiksi kun uusi levy tulee ja on hirveästi haastatteluja, saattaa, että sä oot aamusta iltaan, meet haastattelusta toiseen, niin onko joutunut joskus aikatauluttamaan näitä niin kuin promopäiviä niin, että siihen ei tuu sitä liian suurta määrää. Kyllä. Ihan selkeästi promopäiviä, kiertuepäiviä, jotka on aika vaikeat monta kertaa aikatauluttaa. Et siellä ei melkein ole, että sitten mä melkein aikataulutan sen, että kiertue saa olla tietyn mittainen, jotta mä pääsen tulemaan sieltä pois ja palautuu, että mä pääsen takaisin kiertueelle. Mutta mä ihan selkeästi niin kun aikataulutan omia ihan arkipäiviä sillä tavalla, että mulla on siellä se semmoinen, niin kun, että tossa kohtaa mä saan niin kun vetää peiton korviin, jos tuntuu siltä, että niin kuin on mun mielestä hirveän tärkeä vaan oppia tuntea itsensä rakentaa sitä elämäänsä sillä tavalla, että se elämä ei ole liikaa, vaan se elämä palvelee sua sillä tavalla, että sä voit elää semmoista elämää, kuin sä haluat. Ja sitten kun sä pystyt rakentamaan itselle semmoisen elämän, mikä tuntuu susta hyvältä, niin sieltä on aika, se tavallaan se semmoinen niin kuin rohkeus ja jaksaminen vähän semmoiseen niin kuin överiinkin tavallaan toimintaan, niin se pikkuhiljaa se lihas vahvistuu sieltä ihan samalla tavalla kuin vaikka kävisi salilla nostelemassa painoja. Eli sitten se ei tunnukaan siltä, että sä meet niin kuin tavallaan pois sun mukavuusalueelta, vaikka sä oikeasti teet sen. Tämä mukavuusaluekeskustelu on semmoinen yksi meikäläisen lempilapsi, josta mulla on hyvin paljon kerrottavaa kyllä, mutta se on niin oma aiheensa, että siitä mä voisin pitää semmoisen 8 tunnin luennon. Mä uskon siis lyhykäisyydessään siihen, että mukavuusalueelta poistuminen niin ei ole se tapa, millä sitä lihasta kasvatetaan, vaan se on siellä mukavuusalueen sisällä kasvatetaan sitä lihasta, jotta se kantaa meitä sitten, kun me kävellään niin kun niihin meille haasteellisempiin tilanteisiin. Ja sitten ehkä siinä tilanteessa, kun sille antaa aikaa, ja kehittää itseensä ja tätä niin sanottua lihasta sit siellä oman mukavuusalueensa sisällä, niin ehkä se myöskin se oma mukavuusalue alkaa laajenemaan automaattisesti siihen, mikä tuntuu aluksi epämukavuusalueella. Oletko koskaan pelannut pienenä sitä peliä, sitä maata, missä piirretään semmoinen kehä, iso ympyrä hiekkaan, semmoinen valtava joku semmoinen 10-15 metriä halka siellä, sieltä on kahtia, ja sit sä heität kepillä sitä toista semmoisella tikulla, että jos sä osut, saat vallata. Eikö sä sit saa piirtää niin paljon kuin pystyy? Kyllä, just näin. Niin mun mielestä se on niinku semmoinen, mitä mä itse ajattelen niinku hyvänä kuvana siitä, että minkälaista tämä mukavuusalueen niinku kehittäminen on, koska sä teet sen sieltä sun sen alueen sisältä, missä sä oot tavallaan turvassa sen piirtämisessä, saat vallata sitä aluetta siitä, mikä ei vielä kuulukaan siihen sun niinku ikään kuin mukavuusalueeseen. Ja sillä tavalla sä voit niinku vallata myös sen epämukavuusalueen itsellesi, kun sä oot niinku vahvoilla sieltä käsi, mistä sä lähdet toimimaan ja liikkumaan. Tämä on kyllä pakko kysyä, kun mä oon kuullut, että sä opiskelet aika paljon ja sulla on tutkintoa jonkinlaista, niin ootko sä ikinä opiskellut psykologiaa? Joo, kyllä. Olen, niin mulla on myös tutkintoja niin kuin terapian alalta. Että.
mutta sä et ole kuitenkaan tämmöistä niin kuin alavaihdosta vielä. No ajatelluhan mä tietysti olen, koska mä ajattelen näitä tämmöisiä asioita melkein aina, kun mä alan opiskella jotain uutta, niin se tulee semmoinen. Mutta toisaiseksi niin kuin en ole niin, kuin niin tosissaan ajatellut, että olisin tehnyt sen suhteen mitään, koska tämä musiikkityö palvelee mua ja niin kuin mun ja tietysti niin kuin läheistenkin ihmisten, jotka tässä on tekemissäni päämääriä, ja se on sillä tavalla semmoinen asia, mistä ei halua eroa. Mutta myös kaikki nämä asiat, mitä mä opiskelen, on semmoisia asioita, että mulla ainakin on semmoinen ajatusmalli, että ne pystyy kaikki tavallaan viemään niin kuin silleen rajojen yli. Yksi asia, mitä opiskelet, niin kuin ajatellaan, että jos opiskelet vaikka pukusuunnittelua, niin sä voit viedä sen jonkun jutun siitä pukusuunnittelusta siihen musiikin tekemiseen, koska niissä molemmissa on varmasti jotain rajapintoja, jotka niin kuin koskettaa toisiaan ja laajentaa toisiaan myöskin. Mites sitten kiertoilla, tuleeko bändin jäsenten kanssa käytyä asioita läpi, ehkä semmoisella niin psykologisella aika paljon näkemyksellä sen takia, että tapahtuu niin paljon asioita? Joo, hyvä kysymys. Kyllä me keskustellaan. Meillä on aina välillä sellaisia niin kuin ihan tosi antoisia pitkiä keskustelurupeamia, joissa mä saatan olla ihan hiljaa. Mä en edes välttämättä sano mitään. Et se on vaan hirveän mielenkiintoista kuunnella, että miten muut kokee näitä asioita. Et mä en ole mikään, niin kuin, joka tietää kaiken ja on oikeassa, vaan niin kuin, mä oon vaan yksi ihminen, jolla on oma kokemus asioista ja mä voin tuoda sitä esiin. Ja hyvässä tapauksessa on jotain sellaista, mistä joku toinen saa itselleen uuden näkökulman tai uuden tavan katsoa sitä asiaa ja hiffaakin, että hetkinen, niin kuin, että niin kuin, tämähän onkin itse asiassa vähän eri lailla kuin mä olen ajatellut, ja se voi olla hyvinkin rakentava tilanne, että ongelma tuli, mutta eihän se vienytkään niin kuin jalkoja alta tai eihän siihen kuollutkaan niin kuin tällä tavalla. Mutta kyllä tämmöisiä keskusteluja niin kuin paljon käydään just sen takia, että kiertueelämä esimerkiksi on hyvin intensiivistä ja just niin kuin aikaisemmin säkin sanoit tässä, että saattaa tulla tilanteita, joissa on niin kuin, tuntuu, että on ihan liikaa asioita ympärillä. No jos mennään vielä pikkasen ajassa taaksepäin, että kun puhuttiin tästä tietynlaisesta epämukavuusalueesta ja kaikkea tällaista, niin oliko se, että kun sä oot ollut aikoinaan vaihto-oppilaana Jenkeissä ja Irlannissa, niin onko nämä ollut sulla semmoisia itsensä ylittämisen hetkiä tai kokeiluja tai muita, koska hyppää tietyllä tavalla aika tuntemattomalle alueelle? Kyllä varmaan niin kun on ollut ja tietysti sitten ylipäänsä tämä, niin että lähti tälle musiikkialalle, niin se oli semmoinen niin kun aikamoinen tavallaan niin kuin tyhjän päälle heittäytyminen ihan täysin niin kuin sillä tavalla, että mä vaan koin, että elämä jää elettyä, jos mä en tee tätä. Niin kyllä niissä on niin kuin semmoinen, mutta siellä oli sitten toisaalta siinä kohtaa jo taustalla semmoista niin kuin ymmärrystä siitä, että niin kuin mä tuppasin sanomaan silloin ääneen, että meni syteen tai saveen, niin se on ihan ok, mutta että niin kuin tehdään tämä juttu ja katsotaan, mihin se vie, miten se kantaa. No, sähän on tehnyt myöskin aikamoisia uhrauksia silloin, kun puolet sit on aloittanut. Joo. Sä oot myynyt oman kämppäs sen takia, että saadaan ensimmäinen levy tehtyä. Muistatko vielä yhtään sitä, millaisia ajatuksia ja fiiliksiä on käynyt läpi, kun sä oot tehnyt sen päätöksen, että mä myyn tämän kämpän, jotta mä saan tehtyä tämän? Joo. No itse asiassa siinä oli se, että niin kuin mähän asuin vuokralla ja mä luovuin siitä kämpästä, koska mulla ei ollut varaa maksaa enää sitten vuokraa siinä kohtaa, kun mä jättäydyin tyhjän päälle mun sellaisesta työpaikasta, joka oli silloin jo itse perustettu yritys, jonka mä olin saanut just pyörimään ja olin just saamassa sieltä, niin kuin mä olin ehkä saanut sieltä muutaman ensimmäisen palkkani ja tehnyt sitä varten jo siinä vaiheessa ehkä 1,5 vuotta työtä silleen niin kuin aika, niin kuin, että vyöhön oli tullut muutama reikä lisää, ja sitten mä myin mun auton, josta mä sain sen verran fyrkkaa, että me voitiin kustantaa sitten se levyn tekeminen, ja sitten se oli aikamoista niin kuin opettelua siinä, että kun meillä tuli sitten semmoinen aika jossain kohtaa, että me huomattiin, että nyt niin kuin nämä fyrkat loppuu, ja sitten ne loppu, ja sitten mulla ei ollut mitään, ja mä olin vanhempien kellarissa, kävin heidän jääkaapillansa, mulla ei ollut omaa jääkaappia, eikä varaa ostaa ruokaa. Mutta tietysti mulla on siinä mielessä sitten taas ihana tilanne, että oli vanhemmat, jotka pystyi tukemaan ja siinä tilanteessa ja näin. Ja he on vieläkin tosin näin, että ei mennä imperfektimuotoon heidän kohdallaan vielä. Mutta sitten se, että meni tavallaan siihen, että kun levy tuli tammikuun lopussa ja lokakuun alussa loppu rahat,
edellisenä vuonna, niin oli monta kuukautta semmoista aikaa, että mä en ensinnäkään voinut tehdä levyn eteen välttämättä hirveästi mitään, koska se tuotantoprosessi on semmoinen, että mulla ei ole joka päivä siinä töitä, että mä olin tehnyt niin kuin siihen mennessä melkein suurimman osan siitä omasta työstäni. Ja sitten mulla oli promootiota. Eli mä kävin tekemään niin kuin kyllä promoa silloin, kun sitä tuli vastaan siihen levyyn mahdollisimman paljon ja näin. Mutta mä en voinut hakea sen takia töitä, koska mä en voinut ottaa vastaan mitään työtä, että mitä jos tää sitten meneekin niin, että niinä päivinä kun mulla olisi töitä, niin mun pitää tehdä promoa. Ja mitä sitten, jos se levy menestyykin ja sitten pitääkin lähteä kiertueelle ja mun pitää sitten niin kuin irtisanoa itteni jälleen kerran, niin siinä oli koko ajan semmoinen, niin kuin, että ei oikein voinut hakea mistään myöskään tuloja. Ja sitten mä muistan, että mä istuin monta päivää silleen niin kuin tekemättä mitään ja pohdin sitä, että no minkälainen yhteiskunnan jäsen mä nyt tässä sitten olen, kun mä oon tämmönen niin kuin taiteilijarenttu, joka ei tiedä tulevasta ja niin mä en tee yhtään mitään, mä vaan odotan tälleen. Mutta se, että löysi sen tavallaan tasapainon, että okei, tää on nyt niin kuin se investointi, tää on nyt se yritystoiminnan alku, niin kuin, josta mä toivon, että tulee jotain. Sitten kun mä näen, mitä siitä tulee, niin jos ei tule mitään, niin sitten mä oon ainakin tehnyt tämän jutun, sitten mä voin katsoa eteenpäin. Mutta se ei ollut siinä tilanteessa, tiedätkö, kun sä oot laput silmillä siinä, sä et näe sitä kokonaiskuvaa ihan joka päivä niin hirveän selkeänä. Niin se oli aika painostavaa, aika raskas niin kuin aika. Mutta samalla sitten se oli hirveän elähdyttävä ja tämmöinen niin kuin inspiroiva aika, koska me tehtiin sitä omaa juttua ja me oltiin aivan kympillä mukana siinä silloin tietysti jo. Niin siinä oli nämä kaksi puolta, että se oli aika semmoista niin kuin vuoristorataa. No puhuit siitä just, että on tehnyt isoja uhrauksia ja on, ei ole voinut tavallaan ottaa edes niin kuin duunia vastaan, koska jos menestyy musan kanssa, niin sitten joutuu tekemään taas isoja päätöksiä ja muutoksia. Hirveästi ihmiset näkee, siis nyt puhun tavallaan niin sanotusti taviksista, jotka näkee etenkin jenkeistä niitä, mitä hienoimpia tarinoita siitä, kuinka artisti on noussut supersuosioon sieltä niin kuin suurin piirtein köyhyysrajan alapuolelta ja suurin piirtein kodittomasta ihmisestä sinne lavojen tähdeksi, niin silloin kun te aloitte tekemään musaa ja sitten kun sä oot antanut oikeasti kirjaimellisesti kaikki rahat, mitä vaan löytyy ja toivonut, että tää breikkaa, niin onko se ollut niin kova se luotto siihen omaan juttuun, että tiesi, että tässä käy hyvin? Ei. Ei ollut mitenkään sellaista. Niin ja nimenomaan luottoa. Sen takia, koska me nähdään niin paljon niitä hienoksi luotuja tarinoita kyllä noista supertähdistä. Joo. Mut se on tavallaan just siinä, että se into oli kova ja se toivo oli niin kuin todellinen. Eli oli se semmoinen, ja mahdollisuus oli myöskin ihan todellinen. Ja tietysti me nähtiin sitten siinä vaiheessa, kun meillä oli tullut jo Late Goodbye-sinkku ulos, Lift-sinkku ulos, oliko siinä sitten jo niin kuin Illusion and Dream-sinkku tuli ulos, sitten tuli levy. Niin me tietysti nähtiin jo siinä, että okei, että paljon puhuttaa ja paljon soi radioissa, tosi hienoa, tulee paljon haastatteluja ja ihmisiltä ympäriinsä tulee näitä niin kuin vastaanottoja tälleen, mutta ei me ajateltu, että se menisi niin hyvin kuin se sitten meni, että lista ykkönen sillä, kun se tuli ulos, niin se oli meille aivan pääräjäyttävä kokemus. Ja se on vieläkin niin kuin semmoinen, niin kuin, että oho, että tämä meni näin, että aika niin kuin satumaiselta vaikutti kyllä silloin se tilanne ja näin. Mut justiin se, että tietysti näitä tällaisia tarinoita kun luodaan, niin sehän on sitten myöskin niin kuin markkinointia. Että jos ajattelee näitä, mistä mainitsit, jenkkistoreja, joissa ollaan tultu jostakin sieltä Pohjamudista ja sitten ollaan iso lavatähti. Kyllä se kuitenkin vaatii niin kuin pitkällisen niin kuin työn monta kertaa vähintään siitä eteenpäin, kun sitten tulee se tilanne, että no nyt sä oot sitten siinä valokeilassa ikään kuin, ja sä oot menestynyt tavallaan tällä artistiuralla ja muuta, niin se on kuitenkin aika lailla erilainen se todellisuus. Siellä on saatu tehdä tosi paljon niin kuin onnistumisia ja epäonnistumisia aikaisemmin. Siellä on saatettu hyvin paljon tuotteistaa sitä toimintaa, mikä on, ja sitten saattaa olla hyvin lyhytikäinen kuitenkin sit se parrasvalo niin kuin periodi, että sitten on tehty vaan tämmöinen hetken niin kuin stara ja muuta. Ja varmasti liittyy paljon semmoisia asioita, mihin mun on tavallaan turha ottaa kantaa, koska nämä on niin kuin
vaikka hyvin samanlaisia monta kertaa nämä tarinat, niin sitten siellä ne detaljit, miten joku asia on rakennettu ja muu saattaa olla sitten vähän erilainen. Mutta että yhtäläisyyksiä kuitenkin niin kuin löytyy sitten jonkin verran. Että muun muassa luin Mozartin itse kirjoittaman yhden kirjeen hänen kotimuseossaan. Ja sehän oli niin huvittava, kun se teksti on ihan samaa, mitä on joskus itse kirjoittanut keikan jälkeen niin kuin tekstiviestinä jollekin. Niin kuin, että ihan täys sali ja niin kuin käsittämätön meininki ja muuta. Ja ihan suoraan voi ottaa siitä Mozartin kirjeestä ne samat lauseet sieltä. Että kyllä nämä niin kuin kautta aikojen varmaan niin kuin maasta toiseen, niin jossain määrin myöskin samanlaisia on ne niin kuin tarinat, mitä liittyy siihen niin kuin itse siihen työn tekemiseen, hyvässä ja pahassa. Mm. Ja te olette myynyt pelkästään Suomessa yli 100 000 levyä. Mm. Miltä menestys susta itsestä tuntuu? Koska kaikki kokee sen niin eri tavalla. Joo, kyllä se tietysti jokaiselle on niin kuin omanlaisensa kokemus, mitä tahansa tapahtuu. Menestys on siis siinä mielessä, se tuntuu hyvältä tietenkin, että mä oon lähtenyt tekemään musiikkia, halunnut tehdä musiikkia ja mä oon onnistunut siinä sillä tavalla, kun me ollaan onnistuttu. Ja siitä, niin kuin, siitä saa ja on hyväkin olla kiitollinen, että se on mennyt niin hyvin, että viimeiset 15 ja risat vuotta tässä on voinut täysin päivätyönä kuitenkin tehdä tätä niin kuin musiikkia ja välillä myös ympärivuorokautisena työnä. Mutta ja sille, että on pystynyt sillä niin kuin elättämään itsensä, se on tosi hieno homma. Muistatko vielä sen hetken, kun sä oot saanut ensimmäisen tavallaan palkan täyspäiväisenä muusikkona? Joo, kyllä mä muistan sen tilanteen joo, aika hyvin. Oliko semmoinen wow, vai oliko se pettymys se? Se oli kyllä positiivinen niin kuin kokemus, koska sehän oli sitten sen jälkeen, kun Signs of Life oli tullut ulos silloin 2005 ja sitten kun ensimmäisen kerran siitä tuli levymyyntitilitykset, ja silloin vielä niin kuin jonkin verran enemmän myytiin levyjä kuin nykypäivänä myydään niin kuin noita fyysisiä kopioita, niin se oli semmoinen, niin kuin, että aika ilosta poikaa oltiin siinä jätkien kanssa hetken aikaa kyllä, kun todettiin, että no, työstä on niin kuin tullut jotain palkkaakin sitten, että ei olla ihan niin kuin sijoitettu kaikkea aikaamme ja energiaamme ja omaisuuttammekin niin kuin siihen niin kuin tavallaan asiaan, josta ei sitten tulisikaan mitään, eli se meni kyllä aika hyvin, kyllä siitä jäi aika kiva muisto. Sitten pääsi pois sieltä vanhempien kellarista, pääsi omaan kämppään, sai sen oman jääkaapin ja kyllä kaiken, mistä oli joutunut luopumaan. Mun mielestä teillä on ollut aina tosi mielenkiintoisia tekstejä. Kiitos. Ja niissä on, mä sanotaan pelkästään positiivisessa mielessä, tosi erilainen tapa kertoa asioista kuin ehkä monella muulla artistilla. Ja mä oon jotenkin aina miettinyt sitä, että miten paljon sä esimerkiksi käytät vapaa-aikaa kirjallisuuden parissa, koska siellä on jotenkin, mä en tiedä minkä takia mulle tulee semmoinen fiilis, että sä luet ainakin jonkun verran. No pitää paikkansa siis. Mä luen päivittäin ja hyvin, hyvin erilaista niin kuin kirjallisuutta, ihan niin kuin fiktiosta niin kuin asiatekstiin. Kyllä mä käytän hyvin paljon siihen aikaan. Mun mielestä se on hirveän niin kuin hyvä tapa ihan puhtaasti jo siihen niin kuin omaan kielelliseen ilmaisuun ja siihen, että niin kuin kielestä riippumatta, että luoksi mä luen pääasiassa siis suomeksi ja englanniksi, niin kumpikin kieli kehittyy myöskin siinä ja se ilmaisu kehittyy siinä. Ja sitten on hirveän paljon asioita, mitkä on niin mielenkiintoisia, että mulla ei vaan tässä elämässä riitä aika kaikkea siihen, niin sen takia mä sitten niin tutkin niitä niin kuin, sen kirjallisuuden kautta. Ja on myöskin hirveän hyvin mun mielestä niin kuin mielenkiintoista se, että fiktiossa ja viihdekirjallisuudessa esimerkiksi löytyy hirveän paljon mistä mä oon hyvilläni, niin semmoista niin kuin pohdintaa, reflektointia, viisautta ja semmoista, mitä sieltä voi niin kuin ottaa mukaansa monta kertaa sille, että ei tarvii lukea, jos vaikka ajattelee psykologiaa, niin ei tarvii lukea psykologian hakuteoksia tai siitä aiheesta kirjoitettuja teoksia löytääkseen niin kuin hyviä ajatuksia. Ja tietysti sitä itse mä oon myöskin sitten viljellyt omissa teksteissäni sitä ajatusta, että vaikka tää on niin kuin tavallaan viihdettä, ei tarvii ottaa niin vakavasti, niin kuitenkin siinä on sisältöä ja sitten kun se on vielä musiikkiin liitetty, niin se on
ihmisille usein aika niin kuin helppo kokea omista lähtökohdistaan se asia. Eli se ei tule tavallaan, niin kuin, että mä kerron sulle, miten asiat on, vaan sä kuuntelet sen musiikin ja sit sä teet itse sen päätöksen, että hetkinen, että tuliko tässä itse asiassa joku uusi näkökanta mulle tai niin kuin, kokoinko mä tässä, että asiat onkin nyt vähän eri tavalla tai sainko mä vaan hyvän fiiliksen tästä. Se, mitä mä oon miettinyt tosi monta kertaa, kun esimerkiksi kun on kuunnellut teidän albumeita ja sitten niitä biisejä, kun käy läpi ja niitä tarinoita, niin usein niissä on ainakin jonkinlainen prosentti siihen niin kuin omaan kokemukseen tai omaan elämään liittyvää, minkä on purkanut siihen. Niin miten paljon teidän biisien teksteistä tulee niin kuin oma elämä ja niin kuin itse koetut asiat esille? Kyllä, niin kuin hyvin paljon tulee. Että ne on semmoisia amalgaameja siitä, että mitä mä oon henkilökohtaisesti kokenut. Tai sitten, että jos esimerkiksi ajatellaan, että sä kertoisit mulle jonkun tarinan sun elämästä ja siitä jäisi mulle tarttuisi mukaan joku asia, mikä ikään kuin sykähdyttäisi tai resonoisi. Ja sitten se kulkee sen mun filterin läpi. Ja mä koen sen saman tarinan, minkä sä oot niin kuin omalta kannaltani tietysti. Ja tässä en välttämättä ihan niin intensiivisesti, jos sulla on vaikka joku voimakas tarina siellä taustalla näin. Mutta mä saatan kuitenkin aika tuhdisti kokea se jutun niin tuhdisti, että mä haluan sitten tavallaan purkaa sen siihen niin kuin tekstiin, mitä mä kirjoitan niihin biiseihin. Ne tulee sieltä. Ja sitten monta kertaa mä oon huomannut, kun mä itse, multa on kysytty tätä aika paljon, mä oon tutkinut, että no miten mä oon oikein rakentanut näitä sanotuksia, niin mulla menee ne teemat sillä tavalla, että mä saatan kirjoittaa niistä samoista jutuista moneen biisiin. Ja sitten, että yksi biisi, yksi niin kuin teksti saattaa sisältää useamman jutun tavallaan niin kuin palasia, jotka muodostaa sen kokonaisuuden. Ehkä siinä on taustalla semmoinen, että kun tuolla koettiin noin, miten tuolla koettiin, mites toi koki, miten mä oon kokenut sen. Ja sitten mä yhdistän näistä kaikista sen niin kuin tavallaan sen tekstin ja sitten sen semmoisen niin kuin johtopäätöksen tavallaan siihen kappaleeseen. Ja sillä tavalla mä oon löytänyt niin kuin useammasta biisistä semmoisia, että aha, tossa on tota tarinaa, tossakin on tota tarinaa ja sitten näitä kolmea muuta tarinaa on myöskin näissä biiseissä niin kuin sillä tavalla. Sitä mä myöskin mietin, että tämä saattaa kuulostaa tosi oudolta tämä kysymys, mutta onko ikinä käynyt mielessä sellaista, että tietyllä tavalla kieltää, tai ei välttämättä kiellä itseltänsä tietynlaisia tunteita, mutta onko ikinä ollut sellaista, että jollain tavalla ei halua olla täysin onnellinen, jotta pystyy tuottamaan sen tyyppisiä tekstejä, mitä tekin olette tehneet? Mä en ymmärrä sitten Kun mä vastaan. Mulla tuli nimittäin tosta hyvä pointti, semmoinen, että nousi mieleen tänne ajatus, että me puhuttiin joskus meidän kitaristi Ollinkaan siitä, että kun mulla oli menossa rankka elämänvaihe ja Olli sanoi sitten, että jotta sä pystyt kirjoittamaan niitä juttuja, mitä sä pystyt, niin sun pitää elää läpi myös nämä tällaiset vaiheet. Että hän on kokenut ja huomannut, että ne antaa sulle sitä perspektiiviä, mistä niin kuin lähtien sä kirjoitat näitä, mistä niin kuin lähtökohdasta sä kirjoitat näitä asioita. Mutta se, että pitäisikö niin kuin olla ikään kuin sillä tavalla, että olisi kroonisesti vähän niin kuin onneton, että pystyy kirjoittamaan tällaisia, niin se ei mun mielestä, se ei ole niin, että ei tarvitse olla eikä myöskään ole hyvä olla, että kyllä mulle hyvinvointi on niin kuin se niin kuin tärkeämpi arvo noissa asioissa. Enemmänkin se on sitä, että pystyy ja uskaltaa ja on ok tarkastella niitä asioita, jotka ei ole aina ihan kunnossa. Että kun elämä ei ole niin kuin yhtä asiaa, se ei ole tasasta hyvää eikä tasasta huonoa, vaan se on näiden kahden niin kuin, ja meidän tietysti henkilökohtaisen kokemuksen ja tulkinnan kautta niiden kahden niin kuin vuorottelua, että välillä menee paremmin, välillä huonommin. Ja kyllä kaikessa siinä niin kuin tavallaan tekstissä, mitä mä kirjoitan, niin mä koitan tuoda esiin sen, että vaikka siellä on niitä rankkoja juttuja, niin niitä rankkoja juttuja pystyy kyllä niin kuin käsittelemään muussakin valossa. Tai kun niitä katsoo muussa valossa, niin niistä saattaa löytyä myöskin se jonkun hyvän siemen siellä. Niin ihan tämmöinen tosi simppeli ajatusmalli on tässä niin kuin yin yang kuviossa, jos tai chi kuviossa, jos niin kuin joka on monille hirveän tuttu, niin kun siellä on se pieni valkoinen tai pieni musta piste sen ison valkoisen tai ison mustan alueen keskellä, niin se on semmoinen tavallaan pieni viisaus niin kuin siinä mukana, että ei niin paljon pahaa, että jotain hyvää, ei niin paljon hyvää, että jotain pahaa. Ja niitä asioita kun pyörittelee ja miettii
niin löytää aika lailla helposti niin kuin uusia näkökulmia. Moniin. Onko teillä yhtäkään biisiä, mikä olisi julkaistu tai ehkä sitten jopa jätetty julkaisematta, mikä on tuntunut susta esimerkiksi itsestä siltä, että on alkanut miettiä, että onko tämä loppuvielä sitten liiankin henkilökohtainen julkaistavaksi? Kyllä niitä on ollut sillä tavalla, että onko niin kuin, tai on joo, siis meidän biisi Skin on semmoinen, joka on hyvin, hyvin iholla. Että siitä mä oon miettinyt joskus, että se on niinku semmoinen, että tuliko nyt laitettua liikaa itseään tähän, mutta sitten mä totesin, että no eipä tullut. että koska se henkilökohtainen kappale ja niitä meillä on muitakin, koska niinku ne on henkilökohtaisia niinku kokemuksia ja tapahtumia, mutta se, että mun mielestä se, että miten joku toinen ihminen sen kokee, Niin se, että mä kerron sen itsestäni, niin se ei ole millään tavalla multa pois, vaan se on semmoinen, että joku toinen ihminen saattaa siitä sitten saada itsellensä niin kuin jotain voimavaroja tai nähdä jonkun oman asiansa niin kuin eri tavalla sitä kautta esimerkiksi. Ja muutenkin, että vaikka he voi kokea sen asian ihan täysin eri tavalla kuin miten mä oon edes ajattellut sitä alun perin. Että se ei niin kuin meidän kappaleesta aikanaan, meidän kappaleesta Jeremiah, The Ballad of Jeremiah Peacekeeper, siitä tuli nettiin ihan valtava määrä tulkintoja. Ihmiset kirjoitti, että mistä se sanotus kertoo. Ja ne oli musta tosi hienoja, koska mä lueskelin niitä. Siellä jotkut osuivat aika niin mäkin ajattelin sen tollaan, kun mä kirjoittelin, niin kuin, että aika lähelle meni tälleen. Mutta sitten myös näki sen, että moni oli ajatellut sen niin sieltä niin kuin omalta kannaltaan, että se ei ollut ollenkaan semmoinen, mitä mä olin edes niin kuin ajatellut, että siitä löytyy. Ja mun mielestä se on ehkä sen niin kuin tekstin kirjoittamisen rikkaus myöskin, että vaikka mä tekisin jonkun tosi henkilökohtaisen tekstin, niin silti ollaan sellaisessa tilanteessa, että joku toinen kokee sen täysin henkilökohtaisesti ja sillä ei ole enää, se on niin kuin well removed siitä, mitä mä oon niin kuin ajatellut, että se juttu on. Ja silloin se on tuonut jotain lisää niin kuin tähän maailmaan ja siihen tekstiin ja tälleen näin. Musta vaan pelkästään hyvä asia. Ja nyt kun teillä on uusi albumi, Ultraviolet on julkaistu, niin miten sä itse koet, että miten tämä uusimman levyn tekeminen, millaista se oli? No, samaan aikaan me oltiin 15-vuotiskiertueella ja itse asiassa osa siitä ajasta myöskin edellisen levyn Clearviewn kiertueella. Eli se oli semmoista niin kuin ajan kanssa aika semmoista niin kuin nuorella tanssimista monta kertaa, että et löydettiin ne kappaleet, jotka sopii siihen kontekstiin ja tarinaan, mitä oli. Mitä mietittiin paljon siinä ja mä kirjoittelin sitä ja kelasin, että mikä se juttu on ja sitten se, että me tehtiin aika monta kappaletta ja sitten niistä niin kuin meidän tapa on se, että sit valitaan ne, mitkä sopii parhaiten siihen juttuun ja sitten kun päästiin siihen pisteeseen, että nyt nämä kappaleet on valittu ja ne on sävelletty ja tälleen, että ruvetaan niin kuin ikään kuin tekemään niitä valmiiksi ja muuta, niin sitten siinä kohtaa oli jo aika myöhä. Niin kuin silleen, että me rupes vähän silleen jännistää, että saadaanko me kaikki nämä kappaleet tähän levylle ollenkaan vai niin kuin, että pitääkö täältä joku pudottaa pois ja miten me järjestetään. Sitten ruvettiin miettimään sitä, että millä keinoin me järjestetään niin, että me saadaan tehtyä se niin kuin me saatiin. Mutta että melkein aika lailla siinä oli se, että kun työt jaettiin ja sitten vaan niin kuin todettiin, että ei panikoida, tehdään vaan päivä kerrallaan, niin se oli ehkä se semmoinen, että ihan niin kuin rauhassa ja rentoa. Katsotaan vaan, että koska pitää olla valmista ja sitten tehdään sen mukaan, että katsotaan, että on sitten valmista silloin. Niin kyllä me sitten saatiin ne kaikki asiat tehtyä niin kuin ne oli suunniteltu, mutta se on monta kertaa se levyn tekeminen. Se voi olla aika silleen sen aikataulun kanssa ja sitten niiden semmoista aika paineistettua, aika stressaavaa sillä tavalla, että mihinköhän me päädytään tämän kanssa. Mä en tiedä, että ehkä pahimman virheen, mitä voi ikinä tehdä, että mä alan kertomaan, miten mä koen teidän uusimman albumin. Mulle itselle tuli tietynlainen keveys, niin kuin fiilikseltään kevyempi ja ehkä vähän semmoinen, ja joistain biisissä mulle tuli pikkasen jopa vähän semmoinen kasari-fiilis. Mutta mä en tiedä, onko täällä mitään tekemistä niin kuin teidän totuudenkaan, mutta millaisia keskusteluja te käytte bändin kanssa ennen kuin te alatte miettimään, että miltä se albumi kuulostaa? Tuleeko sinne esimerkiksi jotain kasarifibaa johonkin tai että onko osa biiseistä huomattavasti esimerkiksi kevyemmän, niin kuin fiilikseltään kevyempiä kuin vaikka aikaisemmat? Joo.
Kyllä me keskustellaan aika paljon albumin niin kuin jokaisen biisin kohdalla ja kysit yleisesti siitä albumista just tolleen noin, miten sanoit, että miltä se soundaa, mitä soundeja me halutaan käyttää, koska se on monta kertaa se levyn tekeminen ja se, millainen siitä levystä tulee, niin se myöskin heijastelee ja peilailee sitä, että mikä meidän sen hetkinen niin kuin, tavallaan soundimaailma, mieltymys esimerkiksi on, tai semmoinen, mitä me halutaan, vaikka ei se olisi mitään niin kuin meille uutta, mutta semmoista halutaan tuoda jostain historiasta vaikka esiin kasarisoundeja. Ja mun mielestä ihan oikein olit siinä, että siinä on ihan niin kuin tahallaan käytetty tavallaan kasarisoundeja, sitä fibaa tuotu niin kuin joihinkin kappaleisiin siellä, ja koska se on meille kaikille niin kuin miellyttävä ja niin kuin läheinen aika siinä, kun missä kohtaa meidän niin kuin musiikillinen identiteetti ehkä vahvimmin muodostui. Ja jokaisen kappaleen kohdalla käydään myöskin tätä samaa keskustelua siinä tuotantovaiheessa, koska jokaisella kappaleella on vähän semmoinen oma, niin kuin, no ne on vähän niin kuin sillä villieläimiä, että ne haluaa mennä johonkin suuntaan itse. Ja sitten joko silleen, että me niin kuin tiukasti ohjataan, että se menee tohon suuntaan ja niin kuin näin. Tai sitten niin kuin nyt tällä levyllä meidän koko ideakin oli se, että nämä tulee menee jätkät aika eri suuntaan nyt nämä biisit. Mutta hyvä on, hyväksytään se ja annetaan se villieläimme johdattaa katsoa, mihin se menee, että mitä sieltä löytyy sieltä niin kuin musiikkiviidakon keskustasta kun me, tai keskeltä, kun me annetaan tämä pienen valkoisen lampaan seilata sinne suuntaan. Niin joo. Niin tälleen näin. Eli tässä oli vähän semmoinen tietoinen valinta siihen, että otetaan niin kuin tämmöinen pois kaikista niin kuin pakkopaidoista ja genresuhtautumisista. Että tehdään se biisi biisin ehdoilla, ja jos siitä tulee biisi, joka kuulostaa leffamusiikilta tai kasarimusiikilta tai folkilta tai joltain, niin sitten annetaan sen kuulostaa siltä. Ja sitten se yhteinen tavallaan kohesio muodostuu kuitenkin siitä niin kuin meille ominaisista soundimaailmoista, teemoista ja tämmöisistä näin. Ja tietysti me kuunnellaan sitä levyä kokonaisuutena, että se on semmoinen, että se silti vaikka siellä olisi erilaisia niin kuin musiikkityylejä, niin se kuitenkin se kokonaisuus soljuu niin kuin yhteen, että sä voit kuunnella sen albumin alusta loppuun ajattelematta, että sä kuuntelet niin kuin 10 eri bändiä. Mä en tiedä, että onko tämä nyt ihan hirveä kirosana, minkä mä sulle sanon kohta, mutta mulla on pari biisiä, joo, jotka jäi mulle heti silleen, että nämä nousi saman tien mulla sinne niin kuin listan kärkeen. Joo. Biisi numero 2, My Dark Disquiet. Joo. Ja sitten biisi numero 6, The Sweet Escape. Joo. Kakkosbiisissä kiinnitin huomiota, ja siis jälleen kerran painotan, nämä ovat vain minun omia tuntemukseni, näiden mitään tekemistä totuuden kanssa. Saat sanoa ihan mitä vaan. Mulle tuli vähän mieleen, että siinä on tietynlainen, nyt mä selkeästi arastan en sanoa tätä, koska mä en tiedä, mitä sä reagoit tähän, mutta mulle tuli Euroviisut mieleen. Mm-hmm. Siitä tietynlaisesta tyylistä. Mä en tiedä mitä ajatuksia sulla tällä hetkellä käy mielessä, tai en tiedä, että haluan kukaan tietää, mutta tuli vaan siis tämmöinen fiilis, ja mä aloin miettimään, että se olisi tietyllä tavalla moderni rock-biisi, jos se olisi esimerkiksi Suomen edustaja biisinä. Nimenomaan My Dark Disquietista. Joo. Aika jännä. Nyt kun sä sanoit, että kun mä heti pistän sinne niin kuin Euroviisut ja sit sinne lavalle ja katon, että miltä se vaikuttaa, niin miksi ei? Siis silleen, se tulee siitä tietynlaisesta, miten se biisi kulkee, joo, ja minkälaisia tavallaan sovituksellisia ratkaisuja siellä on tehty. Ja ehkä vähän, että miten se koko biisi on rakentunut, niin mulle tulee, että okei, että mä voisin ihan hyvin nähdä, että tämä olisi. Niin. Ehkä tietyllä tavalla, että sitä muokkaa sen euroviisumaisempaan tietynlaiseen, ehkä siihen tulisi jotain konesysteemiä tietyllä tavalla mukana. Ja modulaatio loppuu. No, se ei ole euroviisuissa, siinä ole modulaatiota. Mutta joo, se oli se, mihin mä kiinnitin huomiota, ja se oli mun mielestä mielenkiintoista. Ja sitten tämä ei ole millään tavalla sit niinku kritiikkiä tai joo, mitään. Joo, ei. Ja siis niinku, tavallaan sä oot löytänyt niinku omalta kannalta jotain uutta semmoista siihen, mitä me ei tultu ajatelleeksi. Esimerkiksi sille, että ei tultu ajatelleeksi, että se olisi esimerkiksi Euroviisu-biisi tai jotain tämmöistä. Että enemmänkin mä ehkä itse, jos niin kuin puhun vaan omasta puolestani, niin biisintekijänä niin kuin ajattelin enemmän sitä tunnelmaa ja sitä tekstiä, että miten ne niin kuin sopii yhteen siinä. Sen biisin esimerkiksi semmoinen, että mihin genreen tämä kuuluu, niin
niin on mulle ihan järkyttävän vaikea sanoa, että mä en tiedä. Että niin kuin ja Euroviisut oli itse asiassa ainoa, ei ainoa, vaan sitten vain yksi, mikä tuli mieleen, mutta samaan aikaan mulle tuli sitten jotenkin, jos mä alan miettiä, siis mä hirveän usein kun mä kuulen biisen, mä mietin miltä sen musavideo näyttää. Niin mäkin, mä näen yleensä sen musan aika lailla visuaalisesti. Niin kuin. Ja mulle tuli tietynlaisia elementtejä, mitä teillä on ollut aikaisemmissa videoissa, on ollut tämmöistä sirkusteemaa, mutta jotenkin, mä en tiedä, miksi mulle tulee voimakkaasti, tai tuli silloinkin jo mieleen tietynlainen farssi. Okei, okay, joo. Hauskaa, jos siitä tehdään video, niin mun täytyy miettiä noita juttuja. Se sanoi tollain, että mitäköhän siihen saisi jotenkin niin kuin mukaan jotain tuommoista. Mä näen itse sen tavallaan semmoisena, niin kuin, no ehkä varmaan sen takia, että se on siis konkreettisesti se laulumelodia, mikä siinä on. Niin, siis se oli vielä semmoinen jännä tarina, että se laulumelodia melkein jo lyriikoinen on syntynyt siitä, että mä oon ajanut yöllä. Ja mä oon pannut äänittämään puhelimen viereiselle penkille ja mä oon laulanut sen siihen. Ja sit mä oon mennyt studiolle muutama päivä myöhemmin ja sitten Kapumeen kosketinsoittaja niin sanoi mulle, että hei, että hän on tehnyt tämmöistä juttua tässä näin, niin kuin, että tästä voisi jossain vaiheessa katsoa, jos tästä tulisi jotain. Ja se alkoi soittaa sitä, miten se biisi lähtee liikkeelle. Ja mä kuuntelin, että tämä kuulostaa tosi hyvältä, tosi mielenkiintoiselta, vähän elokuvamusalta. Niin kuin silleen. Ja sitten mulla tuli semmoinen, että hetkinen, että menisikö tämä tähän? Ja mä pystyin suoraan laulamaan sen mun melodian siihen, mitä se oli tehnyt sitten niin kuin muutama päivä aikaisemmin. Eli niin kuin tämmönen, meillä on pari kertaa aikaisemmin tapahtunut silleen, että toinen on tehnyt toisaalta biisiä, toinen toisaalta biisiä, ja sitten me ollaan tullut studiolle, ja ne kaksi biisiä, mistä ei ollut mitään haju, että toinen ei on tekemässä mitään, niin ne on ihan samaa biisiä. Ne sopii niin, kuin niin hyvin yhteen ne jutut, ja sitten on menty niin kuin eteenpäin silleen siitä lähtökohdasta. Niin tämä oli myös tämmöinen niin kuin kummitustarina. Mutta se on mun mielestä on mielenkiintoista just kuulla se, että mitä siellä on. Miten se on esimerkiksi syntynyt se biisi, mistä tilanteessa, koska se on nimenomaan se voi olla tosi erilainen kuin miten mä itse sen koen. Ja sitten taas mitä tulee niin kuin näihin tietynlaisiin mielikuviin, niin Euroviisut tulee siitä melodiasta ja siitä tietynlaisesta, miten se biisi on musiikillisesti rakennettu. Joo. Ja sitten taas toi niin kuin videopuoli tulee siitä niin kuin yleisfiiliksestä, mikä yhdistää sitten taas useampaa eri osa-aluetta. Mä tiedän, miksi mä koen, että se olisi jopa ajoittain ainakin mustavalkoinen. Joo. Ja siitä tulee myöskin se elokuvamaisuus ja sitten se farssi. Joo. Niin kuin siihen. 15 vuoteen mahtuu aika paljon julkisuutta ja halusi sitä tai ei. Miten sä itse suhtaudut tänä päivänä julkisuuteen tämän 15 vuoden uran jälkeen? Joo, se on jännä. Aina välillä vähän ristiriitaisesti, koska se on osa tätä työtä ja mä hyväksyn sen semmoisena, mutta mä en henkilönä ole sellainen, joka kaipaisi niin kuin sillä tavalla julkisuutta niin hirveän paljon. Että et toki on ollut semmoisia niin kuin tilanteita, missä on niin kuin justiin vääntänyt itsensä kanssa niin kuin kättä siitä, että jos mä nyt niin kuin olisin enemmän esillä ja julkisuudessa, niin menisikö tämä juttu vielä, kasvaisiko se vielä isommaksi ja näin. Mutta se on ehkä semmoinen asia, minkä kanssa sitten on kuitenkin pystynyt jossain määrin löytämään semmoisen tasapainon, että sitä promootio tekee, mutta just niillä omilla pelisäännöillä ne omat rajat niin kuin huomioiden sillä tavalla, että tekee sen, mikä on itselle ok tehdä. Mutta en mä esimerkiksi, niin kuin, en mä kaipaa sitä julkisuutta sitten kuitenkaan sen enempää kuin mitä se tämän työn mukana tulee, että se on osa sitä työtä. Et jos mä tekisin jotain muuta työtä, niin mä tekisin ihan tyytyväisenä sitä kertomatta siitä sen kummemmin mihinkään, että mä en kaipaa semmoista validaatiota sille asialle. Että. Viihdebisnes on siitä mielenkiintoinen ala, että se herättää ihmisissä hyvin monenlaisia reaktioita. Onko tämän 15 vuoden uran aikana tullut semmoista eteen, että joutuu hirveän tarkkaan miettimään, kenen pystyy luottamaan ja kenen ei. Ihmisiä, jotka on sun lähellä. Tai sitten uusia ihmisiä, kun tapaa. Ehkä enemmän siinä, että niin kuin uusien ihmisten kohdalla on semmoinen niin kuin terve suhtautuminen siihen, että niin kuin mitä vaan voi tulla mukana. Niin kuin sillä lailla, että
toki meidän kaikkien suhtautuminen ihmisiin on sellainen lähtökohtaisesti niin kuin, hyväksyvä ja kunnioittava. Ja näin, että emme kyräile, emmekä odota pahinta kaikista, niin kuin, tälleen, jos näin niin kuin selventää tätä tilannetta. Mutta siis on ollut tilanteita, joissa niin kuin semmoinen niin kuin, terve sinisilmättömyys on. Niin kuin ei kannata olla ihan hirveän naivi, että kaikenlaista niin kuin voi olla ja voi päästä tapahtumaan. Läheisten ihmisten kanssa ei, että niin ne on kuitenkin ne ihmissuhteet semmoisia, jotka on rakennettu jo paljon ennen monta kertaa, kun että on ollut edes tällä alalla. Ja niin siinä mielessä tietää sitten, että mitä sieltä on, niin kuin, minkälaista sieltä on odotettavissa. Yleensä se on vaan niin kuin sitä, että pääsee palautumaan tämän työn ongelmallisista tilanteista ja saa vastapainoa sille. Ja myöskin muistaa, että jalat pysyy maassa, eikä se, että vaikka se päävälillä käy siellä pilvissä, niin silti on kuitenkin niin kuin ihminen ihmisille, ettei rupea starailemaan esimerkiksi, joka olisi varsin, en tiedä, ei sopisi ehkä meikäläiseen. Mä oon itse tehnyt duunia nimenomaan viihteen parissa nyt kymmenisen vuotta. Joo. Ja oon nähnyt tosi monen esimerkiksi artistin elämästä tosi erilaisia asioita. Ja tää on aika henkilökohtainen kysymys, mä kysyn tän nyt silti. Mm-hmm. Ei tarvitse vastata, jos tuntuu siltä, mutta siis se, että sä oot päässyt tekemään sitä, mitä sä haluat, ja sä oot pystynyt tekemään sitä tosi pitkään, niin ootko sä joutunut jossain vaiheessa maksamaan siitä, miten kovan hinnan, että sä oot päässyt tavallaan toteuttamaan sun unelman? Onko tämän niin kuin oman uravalinnan myötä esimerkiksi tullut se, että on joutunut esimerkiksi, puhutaan vaikka parisuhteista ja ihmissuhteista, niin joutunut tekemään sen niin kuin raskaan päätöksen, että sun pitää valita jompikumpi, koska sulla ei ole mahdollisuutta kumpaankin? No kun mä en ajattele sitä sillä lailla, että ei olisi mahdollisuutta niin kuin kumpaankin, että ne on järjestelykysymyksiä, mun henkilökohtainen mielipiteeni tästä asiasta. Että siinä mielessä mä en ole niin kuin ihmisten kohdalla esimerkiksi joutunut tekemään tollaisia päätöksiä, että valitsen joko uran tai vaikka parisuhteen tai jotain tällä tavalla, vaan niin kuin enemmänkin se, että ihmiset ymmärtää kuitenkin sen, mitä sä teet työksessä. Mutta jos sä itse ymmärrät myös sen, että se työ ei ole niin kuin koko sun elämä, vaan se on niin kuin osa sitä palapeliä, mikä rakentaa sun elämän, ja sulla on ne muutkin alueet. Ja ne muutkin alueet ihan samalla tavalla kuin mikä tahansa kasvis ja kasvimmas kasvi, niin se kaipaa sitä huolenpitoa ja sitä kastelua ja näin. Niin kyllä ne sun ihmissuhteetkin ja ne muut sulle tärkeät asiat, mutta varmaan puhutaan nyt silleen ihmissuhteesta, koska niin kuin mun kirjahyllyssä olevat kirjat ei vaadi niin paljon huolenpitoa kuin vaikka niin kuin läheiset ihmiset vaikka. Kyllä silloin kun mä olen vaikka, että mä en ole kiertueella, ja tietysti välillä sieltäkin käsin tietysti on niin kuin yhteydessä ihmisiin. Mutta se, että silloin kun mä oon muiden ihmisten kanssa, niin mä oon sit 100% sen ihmisen kanssa. Ja silloin kun mä teen musiikkia, niin mä teen sit 100% musiikkia. Eli mä keskityn tavallaan, niin kuin 100% voi olla vähän mustavalkoinen määrä, mutta mä keskityn siihen, mitä mä teen sillä hetkellä, kun mä teen sitä. Ja sitten mä katson myös, että kaikille että sille muulle riittää, mikä on mulle tärkeää elämässä, niin sille riittää se aika. Ja siinä mielessä niin se uhraus ehkä, voiko siinä puhua uhrauksesta? Ehkä se uhraus, mikä siinä tulee, on enemmänkin just se, että niin kun luopuu niistä haavekuvista, että mitä se on. Ja katsoo, että ne se oikeasti on ja toimii sen mukaan. Että ei ole sitä, että nyt heittäydyn tähän artistin elämään ja liihottelen Los Angelesin ja Tokion ja Lontoon väliin ja käyn välillä Pariisissa vähän koktaililla ja sitten kaikki muu. Että se niin kuin semmoinen ajattelu on niin elokuvista mun mielestä, että se ei ole todellisuutta. Että se voi olla jonkun toisen todellisuutta, mutta se ei ole mun todellisuutta. Että mä en niin kuin sellaiseen lähde. Ja edes sitten silloin, että jos mulle niin kuin luvattaisiin siitä jotain niin kuin järkyttäviä niin kuin tämmöisiä ikään kuin itsestäni ulkoisia palkintoja, paljon rahaa tai jotain tämmöistä näin, niin ei kiitos. Että mä mieluummin elän niin kuin, hyvän tasapainoisen elämän vähän vähemmällä rahalla ja nautin siitä, että mulla on nämä niin kuin tärkeät ihmiset tässä, kuin se, että mä lähtisin olemaan joku stara, joka on 3 vuotta putkeen
niin kuin rundilla ja elämä on niin kuin sex, drugs and rock and roll ja helvetisti rahaa, niin ei semmoinen niin kuin tavallaan ajattelu ole millään tavalla niin kuin kiinnostava, että enemmän niin kuin mun mielestä semmoinen niin kuin harmoninen ajattelu asioissa on kiinnostava, se mikä luo kestävää hyvinvointia. No tuossa puhuit kiertämisestä, niin teillähän nyt itse asiassa alkaa uuden albumin julkaisun myötä rundi, joo, josta 98% tosin on ulkomailla ainakin tällä hetkellä, mitä on tuonne ihan ensi syksyyn asti ilmoitettu. Siellä on vain 2 keikkaa Suomessa, Helsingissä, joo, ja Tampereella. Miksi? Johtuuko se siitä, että koska te just teitte Suomessa pidemmän rundin? Varmaan osittain johtuu jo siitäkin, että kiertää tätä planeettaa, niin sitä käy niin kuin niillä alueilla, missä käy niin eri aikoihin. Ja sitten tietysti se, että kun näitä kiertueita järjestää kiertue- ammattilaistahot, niin he niin kuin katsoo sieltä heidän lähtökohdistaan se, että mikä on niin kuin milläkin tavalla järkevää rytmiä kiertää sit niin kuin niissä eri territorioissa, missä käydään. Ja varmaan just se, että nyt oltiin kuitenkin 15-vuotisrundi Suomessa, niin ensin lähdetään niin kuin sitten niin kuin muualle ja sitten katsotaan, että miten siellä Suomessa sitten niin kuin asiat jatkuu. Toistaiseksi nyt tietysti on se, että meillä on Helsingin keikkakulttuuritalolla, Tampere-talolla, Tampereen keikka ja sitten taas ollaan niin kuin ulkomailla. Et tullaan Englannista Suomeen, sitten lähdetään taas Eurooppaan ja sitten kierretään ympäri ja sitten mennään sitten Yhdysvaltoja myöten sitten ensi syksynä. Niin joo, mutta en osaa vielä sanoa, kun mulle ei kukaan kertonut, että miten näitä keikkoja nyt sitten tulee olemaan tässä. Semmosta mä haluaisin itse asiassa kysyä sulta vielä, että mistä sä oot tällä hetkellä kaikista tyytyväisin? Mikä on semmoinen asia tällä hetkellä sun elämässä, mikä tekee sut onnellisimmaksi, mitä vaan voi olla? Joo. Mistä sä oot kiitollinen? No kyllä mä oon kiitollinen niin kuin siitä, että mulla on tärkeitä ihmisiä ympärillä ja siitä, että mä olen terve ja siitä, että mulla on kyky hallita mun omaa elämääni. Ja niitä niin kuin omia vastoinkäymisiä ja semmoisia, niin kuin, että on kuitenkin voimakkaasti tunteva ihminen, niin voisi ajatella, että ne tunteet vie mennessään ja tälleen näin. Mutta se, että mä pystynkin elämään niiden kanssa, niin se on aika semmoinen niin kuin ilahduttava voima myöskin tässä näin. Ja sitten se, että mä oon kiinnostunut asioista niin kuin sillä tavalla, että mä en niin kuin, että mun elämäni ei ole eletty, vaan mun elämäni on yhä edelleen mun edessä elettävänä.